No niin, kiitoksia rakkaat konkelot todella paljon kommenteista liittyen tähän uunin villoitukseen ja muuhun. Tästä on tullut erittäin paljon sekä puolesta ja vastaan niiden välivillojen kanssa. Ja moni on päätynyt samaan ratkaisuun kuin minä, eli tämä leivin uuni on rakennettu aikoinaan leipomisuuniksi. Eli ei ole tarkoituskaan ollut lämmittää tätä taloja. Eli silloin kun sähkö on ollut halappaa, niin tämä on suoran sähkötaloksi rakennettu ja sitten tämmöinen leipomisuuni tähän mötkätty tähän keskelle. Eli katsotaanpas vähän tarkemmin, mitä tästä on tämmöisiä erikoisuuksia, mitä epäilen, että pitäisi olla toisin. Mutta ensimmäisenä Luna haluaisi sanoa jotakin. Mikä sulla oli asia? Häh? Ei ollut mitään asiaa. Eli tosiaan tämä rapatun pinnan alla on tiilimuuraus. Tässä on ihan selvät, kun valossa katsoo, niin tiilisaumat menee. Ja sitten sen tiilen takana on se villakerros. Ja tässä on tällaiset koristekivet tässä reunalla, josta yksi kivi on jo aikoinaan irronnut. Tämä on liimannut takaisin. Niin olisikohan näin, että kun tästä pokkasis tämmöisen yhden kiveen poikkeen, niin näkisi mitä se on syönyt ja pääsisikö sieltä täältä yläkautta ottamaan niitä villoja pois. Eli moni on sanonut, että kun villat pois, että se on ollut oma aikakautensa tyyli, että se pitää olla se villa. Siellä on taas 300 astetta, kun täällä on menössä lämmitys. Siinä on aika kituusena on. Ja nyt kun on luukku auki, niin tännehän minä puotan nuo hiilet. Eli luukku auki ja siellä on sitten tämä iso tuhkatila, jossa on jatkuva veto. Eli odotan aina, että hiilet sammuu, vatkailen sitä. Ja kuten kuuluu, veto on älytön. Laittaa nuo kiinni, niin ei ole. Eli nyt on viimeisen viikon lämmittänyt sille, että kun on sytyttänyt, ollut täysillä ja kun on lähtenyt tulet päälle puolelle, niin jos se niin kuin enemmän säästä sitä paloenergiaa tähän uuniin. Ja sitten on sitä miettinyt, että nyt kun poltetaan puita, niin tässähän on se tuo uunin katto ja takana on ne kaksi reikää ja niin kuin nämä, mistä pitäisi jakkaa poskikanaviin, kummallekin puolelle poskikanavista, kun täällähän on poskikanavan nuohousluukku on tässä, niin mahtaako olla semmonenkin, että se kiertää vaan täällä vasemman puolessa poskikanavassa se ilma, koska no niin, tulehan pois. Tästä nuohousluukusta näkyy tämän poskikanavan pohja ja sen pohjan takana, takareunassa menee suoraan hormiin se reikä. Eli tässähän minä poltan aina nuo syksyllä ensimmäisen lämmityskerran aikana paperi, että saan hormi lämpimäksi ja vedon päälle. Ja tuossa on sitten toisen poskikanavan pohja tuo nuohousluukku. Eli tapahtuuko tässä sille, että se palokierto menee käytännössä vaan tästä alas ja sitten ulos? Et tässä on vaan tämmönen kierto. Eikä tapahdu tämmöistä kiertoa täältä tänne alas ja sitten sieltä takaa kautta tuohon. En tiedä, kun en ole ammattilainen. Pitäisi käyttää joku ammattimuurari tai ehkä jopa mahtaisikohan nuohoja osata sanoa, jos se aukaisee nuoja kattoo, että mitä se on niinku syönyt. Ja sitten toinen asia, että kun tuossa on tuo tuhkaluukku, niin siellä tuhkaluukun takaseinässä on mulla reikä, joka menee suoraan häkähormiin. Tuossa on niinku täysin oma reikänsä tuossa
puolikkaan tiilen reikä tuossa hormissa, ja siihenhän ei ole pelttiä. Eli tässä on jatkuva veto, kesät, talvet. Vaikka pelti on kiinni, niin tuossa on jatkuva veto. Se on sytkärillä ja tulitikulla kokeilu, että pellit on kiinni, aukaisen vetoluukun, laitan sytkärin, niin se sammuu välittömästi. Eli sitä on pitänyt tuota vetoja kiinni. Eli semmonen. Eli tämmönen murheenkryyni on minulla tää uuni. Ja sitten tuli vinkkiä, että kannattaisi saneerata tuo uunin pelti tuonne yläkertaan, että saisi otettua sen loppu parimetrisenkin tästä 3 metriä lisää lämmintä tilaa. Erittäin hyvä vinkki sekin. Näin ikään se, mutta siinä on 50-60 on kommentit. Ei saa ottaa villat pois ja kannattaa ottaa. Ja se myös on, että sitten kun on lämmitetty uuni, niin luukku auki. Ja jos olisi se lämpöropelli, niin tähän laittaa imemään huonetilaa sitten nuo kaikki lämmöt. Enpä olisi arvannut tässäkään uunissa, että uuni, joka on puulla toimiva, niin ei lämmitä mökkiä. Ja tosiaan niin leipomista varten minun ei tarvitse säilyttää niitä villoja. Sopi ihan reilusti lähteä poikkeenne eristeet. Kyllä. Mitäkäs muuta? Eli tärkeintä oli se, että ne muutama asia. Eli kiertääkö tässä vain ainoastaan vasen poski ja oikea poski ei kierrä ollenkaan, koska se hormiliitos on tuolta tämän nuohosluukun, eli poskikanavan takareunasta menee hormiin. Niin onko se niin helppo sitten se tulee liikkua tästä näin, pum. Että se ei mene ollenkaan täältä oikealta kautta. Aika todennäköistä. Ja sitten tosissaan tuosta pintalämpötilasta, että tosi tämä on niin näinkin kovalla lämmityksellä on tämmöinen ehkä 45 astetta todennäköisesti maksimissaan tämä pintalämpötila. Ja kotipihassa oli vuolukivi uuni ja jokaisen lämmityksen jälkeen niin siihen ei todellakaan sitä kättä laitettu siihen uunin pintaan. Että silloin oli niin kuuma se uunin kylki, että sitä piti varroa todellakin. Semmosta. Mutta eipä sen kummempaa tästä. Pitää kysyä ammattilaisilta ja nuohoajalta, että osuvako ne sanno, mikä tässä on vikana. No niin, semmonen tässä vielä tuli mieleen ennen loppujorinoita, että entäs jos tämä keltainen uuni on ollut se alkuperäinen uuni, mikä tässä paikalla on seissyt, ja siinä on jo eristeet. Ja tämä keltainen ulkopinta on tuon sisällä olevan uunin ulkopinta, ja sen takana on eriste ja sitten sisäsydän, tai siis uuni. Ja tämä koriste olisi tehty tähän päälle silloin 90-luvulla, kun tästä on laajennettu ja tehty tästä kesämökki. Olisiko niin hurja juttu kumminkaan, että tässä olisi niin kuin kahdet villakerrokset, eli tuo sisäuuni, joka on ollut rakennettu joskus 80-luvulla, tuo keltainen möykky, niin se on ollut semmoisena keltaisena möykkynä tässä 90-luvulle asti. Ja sitten tämä helekkari ulkokuori on rakennettu sen jälkeen tähän piälle. Oiskohan tässä muuten jotain? Että onko tässä niinku jumalisten tuplavillat? Tämä on niinku tuplapintakerrokset tässä uunissa, että sen takia tämä ei lämpi. Helekkarilainen, että mutta siitä huolimatta johonkin tuosta uunista häviivään nuo lämmöt. Minä lämmitän tuon 300, niin huomenna aamuna siinä on 150. Ja ulkokuori on edelleen samaan käänlämpönä. Hei, miettikähän tätä ja kommentoikkeen. Voiko silleen käydä, että alkuperäinen uuni on vaan pinnotettu uudelleen, uudella ulkokuorella ja uudella eristeellä. Niin
silloin niin kuin ei osaa itsestään selvää, että se ei lämpö ei siirry millään helekkari tähän pintaan. Ja miten mies on se selville purkamatta? Kun ei ihan vielä talvisyömällä kehtos purkko. Hyvä, mennään takaisin loppujärinnöihin. Kyllä, eli harmittaa se tälle jälkikäteen ruveta miettimään, että tässä on toistakymmentä vuotta poltettu hirveät määrät puuta ja turhan takki, kun ollaan lämmitetty vaan harakan varpaita. Lämpö on karannut tuosta häkähormista, tai sitten se on nyt tämän remontin tai purkamisen jälkeen, niin se menee tuosta holvista ja lämmittää kellarin kattoa. Sekin on yksi mahdollisuus, mutta toisaalta onhan kaikki muutkin yksikerroksisen talon nuo uunit, niin onhan ne perustettu kivikasan päälle ja kivikasa on maata vasten, että kyllä sinnekin häviää sitä lämpöä. Ja tosin, onko tässä poskikanavien kierto-ongelma, että onko siinä tapahtunut virhe, että se olisi pitänyt ensiksi kierrättää täältä oikealta puolelta se palokaasu, ennen kuin se menee vasemmalle puolelle ja hormiin. Näin. Koska yleensähän uunissa, niin eikös niissä ole hormiliitos takana keskellä, eli silloin palotapahtumassa niin kuin kummaltakin puolelta menee poskikanavia pitkin ne palokaasut alas ja yhdistyy sieltä takana keskelle, ja sieltä painaa sitten tuonne hormiin ja katolle. Kyllä. En tiedä. Mutta erittäin mielenkiintoisia kommentteja on tullut todella paljon, ja on tosi kiitollinen niistä. Että laittakaa vaan lisää tulemaan vinkkejä ja viisauksia. Monihan laittanut, että pura hitto, koko paska ja tie uusi. Kyllä tekisi mieleen, mutta toistaiseksi hallitus kieltää sen ja kyllähän uunikin maksaa aika paljon sillä, että uuden rakentamaan. Jes. Mutta ei siinä mitään. Tämmöistä oli tällä kertaa ja katsotaan jotakin muuta toisella kertaa. Mie epäilen, että viikonloppuna on taas live-striimi. Aiheena on sitten tätä uuni. Me ainakin porukassa ajattelin, että voisi katsoa noita leikkauskuvia ja uunien rakennekuvia ja miettiä siinä. Ja sitten joku spesiaali aihe keksisi sieltä vielä. Hyvä. Semmoisilla mennään ja palataan aiheeseen. Kiitoksia paljon, kun katsot. Moikka.